No niin, katsottapas nyt tämä uuden kodin, mihinkä sitä nyt muutetaan, niin esittely. Siellähän nyt ei tavarata luonnollisesti vielä ole, kun ei ole vielä tultu, mutta tässä on nyt tämä ensimmäinen, eli tämä uima-allas. Osaasto ja se pitää sitten tähättää ja sielläpä sitä voi sitten porskutella. Tämä on nyt tavallaan ensimmäinen kerros tämä ja siellä on sitten sauna. No tarkenna. Saunaosasto. Siinä on ihan puukiuas. Puukiuaset. Suihkut ja pelit ja pensselit. Sieltä tullaan sitten ylös. Siinä on ensimmäinen vessa. Siellä on sitten kodinhoitohuone, jossa astien pyykinpesukone ja ne tuonne. Tuotahan ei edellisessä mökissä ollut ollenkaan tuota. Ja sitten tullaan tänne ja tämä on sitten tässä oma sisäänkäynti, niin tämä on se minun kalahuone. Tähän tullaan se meikäläisen kalahuone sitten. Työhuone. Ja tosiaan niin tästä mennään sitten käytävä ja tässä on etteinen. Etteinen on tässä ja tästä lähettää sitten lasrapuut ylös. Siellä on iso olohuone. Ja siellä on onpa nyt vaikeuksia tuossa tarkennuksena. Miksi ei sitä valloa tänne vähän tuosta se leikkaa sinne auki. No nyt tarvitaan. Ja siinä on takka sitten. Ikkunoita on. On ja on. Ja tiellä on sitten keittiö. Keittiö on tässä. On tilaa. Ja tästä kun mennään sitten vielä yhdet raput ylös, niin tieltä löytyy sitten. Eli tämä on tämmönen vähän niinku tiellä on tämmönen parvi. Tiellä on sitten makkara. Yksi makkari. Kaksi makkaria. Kolme makkaria. Siinä on toinen vessa. Toinen vessa ja suihku on tuolla. Vaatekomero. Ja siellä on vielä yksi makkari. Ja siinä on sitten tuo terassi tai tuommoinen. Mikä parvike se onkaan. Mutta tämmönen nyt pikaisesti katsottuna, niin tila on vähän erilailla kuin edellisessä paikassa ja näin nikkästi. Pitäisi mahtua asumaan ja harrastelemaan. Mutta tässä ihan lähiaikana varmaan jo tuossa viikonlopun korville niin alkaa sitten muuttohommat tänne ja näin nikkästi. Ulkopuolelta minä en talloista kehto näettekin, kun voi olla semmoisella paikalla, että pitää välttää sitä, että rupeaa porukka pyörimään pihoilla. Lähtehän siltä kyllä tulleesta nyt tullut. Meikö näisin pihan pyörimään, niin lähtehän sitä tullut.
Mutta tämmönen. Tämmönen oli ja tämän saa sitten lukko, että ei lapset. Lapset pesi ja näihin tullut sitten portteja vielä. Ja tämähän sai kansa. Tämähän sai kansa tähän niin liukuoven eteen. Joku varmaan ajatellut ensimmäisenä, että lapset mennään sinne uimaan, mutta sen pikkulapset, mutta kyllä ne saa niinku estettyä sitten. Mutta tässä oli alustava. Kyllähän tätä luonnollisesti videota tästä ympäristöstä sitten tullaan paljonkin, kun me käydään tänne muuttaa. Mutta varsinkin tästä huoneesta, kun tämä on sitten se meikälä se kalahuone ja siellä on hyvin kaapitilloa sitten. Saa vähän siistimmin vehkeitä sitten tänne laitettua. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunne.